Olemme tänään pysähtyneet perinteiden äärelle muistamaan menneitä aikoja ja erityisesti jatkosodan panssarimiesten sankaritekoja sekä uhria, joista kaikkein kalleimman moni heistä isänmaan, kodin, perheen, ystävien ja toivorikkaamman tulevaisuuden puolesta antoi. Eräs sotaa nähnyt pappi kuvaili tuntojaan näin. Sankarihaudoilla ja muistomerkeillä muistan heitä, joiden nuoruus takertui sodan piikkilankoihin. Kymmenet tuhannet kerrat oli elämä murskana. Moni myös palasi piikkilankaa sielussaan ja ruumiissaan ja unelmat murskana. Itse olen niitä, joilla on ollut vapaus kasvaa ja unelmoida. Tänä päivänä ja tänä vuonna, kun Suomi täyttää 100 vuotta, on syytä olla kiitollinen kaikkivaltialle siitä, että hän on antanut voimaa selvitä läpi raskaiden aikojen. Ja kiitollinen siitä, että saamme nyt elää rauhallisessa ja turvallisessa kotimaassa. Maassa, jossa saamme kasvaa ja unelmoida. Hyväksi. Siunaa edelleen tätä sukupolvea ja heidän läheisiään. Hyvä Jumala, me rukoilemme itsellemme intoa ja kestävyyttä pitää huolta toisistamme ja taitoa toimia yhdessä. Ohjaa kaikki, jotka palvelevat maamme puolustusvoimissa ja rajavartiolaitoksessa sekä rauhanturvatehtävissä. Vaarille meitä sodalta ja rauhattomuuksilta. Tänään rukoilemme myös panssariprikaatin komentajien Pekka Järven ja Kari Nisulan puolesta. Siunaa Pekkaa hänen uudessa elämänvaiheessaan ja anna Karille viisautta prikaatin komentajan tehtäviin. Siunaa myös heidän läheisiään. Rakas taivaallinen Isämme, auta meitä näkemään oma paikkamme ja vastuumme tässä yhteiskunnassa. Ohjaa meitä sanallasi ja suo meidän päästä kerran tämän elämän jälkeen taivaalliseen valtakuntaasi. Aamen. Laulamme virren 462 ja siitä ensimmäisen säkeistä. Thank you.